Morjesta ja tervetuloa takaisin Tahkuumisten pariin Dextan kanssa. Ja peli päättyi, että me jatketaankin nyt tästä. Vaikka me oltiin siinä pitkällä käytävällä sitten viime kerralla. Eli enpä tiedä. Katsotaan. Mutta tähän alkuun todettava, että tässä välissä on tullut jokin uusi episode. Kenties joku director-hommeli. Että mä en nyt tiedä sitten, että miten tää menee, että pilasko se niinku tavallaan jotenkin tän mun aloittaman pelin. Pitäisikö mun aloittaa nyt uudestaan, kun tähän tuli joku päivitys vai ei. Mutta jos tää on jotenkin pilalla, no silloin te ette tätä näe ikinä. Joten turha tässä on kanssa selitellä. Mut katotaan. Mä kattelin toisten pelailujakin pikkasen tästä, niin mulle ehkä vähän aukes muutama asia tässä. Joihin mä sitten palaan varmaan siinä vaiheessa, kun jotain tapahtuu. Mutta katsotaas nyt. Joo, nää on edelleen näitä, mitkä mä oon kerätty tuolta aikaisemmin. Mulla on nyt ihmetty tätä, minkä takia tää tosiaan pisti mut tänne. Tänne takaisin. Nää on luettuja. Sitten, okei. Tää mua ehkä kiinnosti eniten, koska en nyt muista enää. Mulla on joku 5 päivää sit, kun mä pelasin viimeksi, niin first, I looked for a canvas. Not just any canvas. I had to find a knife. Not one of those bread ones. It needed to be as sharp as a razor. So I used a razor, in fact. And then, carefully flayed the skin. Booze helped keep my hand steady. Itse asiassa hyvä, että katsottiin tänne. Siis tää on ilmeisesti nahanpala, mitä tää tyyppi on käyttänyt maalausalustana. Onko se niinku kanvaasi vai mikä se on suomeksi? It must be sharper. Okei. Okay. Joo, eli tää ei oo nyt käynyt siihen nahairottamiseen. Eli mitähän tää on niinku tehnyt oikeesti? Onko sitä pilkkunut vaimonsa ja ottanut siitä nahkaa vai mikä hommeli? Luulen, että nämä kaikki seinällä olevat me on katsottu. Nää voi antaa jotain uutta nyt tässä vaiheessa. Hetkonen, onks tossa niinku vähän... Mitä noi mustat jäljet on? Tossa on ainakin kädenjälki punaisella. En tiiä. Jos tää... Joo. Eli varmaan tästä tulee jotain selkoa sitten, kun saadaan nämä kaikki kerättyä. I dreamt he came to me, embraced me, loved me, as he once did. But we both know that while I dreamed my silly little dream, it was you. It was you he really lusted for. Itse mun tekis mieli saada haistaa, minkä tuoksusta tää hajuvesi on. Varmaan tosi hyvä. Tää päiväkirja. No, this is private. Hetkone. Oliks tuossa... mikä toi merkki? Onks toi tuohon hajuvesipulloon tossa käden kohdalla toi merkki vai? Hämää, kun mä luulen, että mä saisin auki ehkä tän kirjasen sitten, mut ei se on toi, joo. Hetkone. En tuo mikään kellaria. En tiedä, katsotaan lähteekö täydys samoja uria, mitä me on jo vedetty. Tää tyyliin näyttää tutulta. Nyt ei taas juoksuaskelia. Mä en tiedä, miksi mä haluan itekin vetää nuo ovet kiinni sitten perässäni. Okei. Okay. You always wanted to have a huge garden. Green calms your nerves, you said. Is this the right door for me? No ei mitään haju kuule, onks tää... onks mikään tässä paikassa on kauhean oikeeta mulle? Mä nyt menin tänne, niin olko? Nyt tuli tallennuskin. Sinun vaimosi ottais pianoa ilmeisesti. Oletan, että sulla on se meidän vaimo.
Okei, täällä on vedetty kahvat paskaksi. Creepy. Täällä on tulipalo. Ah, se on kiinni. Se ei tykännyt siitä, että me koitettiin avata sitä. Selvä. Meistä kai mennä sinne. Päästäks me... Mitä hittoa? Excuse me? Aha! Ullakko? Oo, okei, tääkin on tulossa. Mestat vaan palaa. No excuses, no accidents, no weakness. Just fire from the depths of your soul. Finish it! Finish it. Aina sä höpötät sitä finish itiä. Mitä sun tässä nyt pitäis lopettaa? Mikä siimä alttari tää nyt oikein on? Ne? Mä huomasin, että tässä olisi joku kyykkyyn näppäinkin, mutta ei tää kyllä nyt mee mikään kyykky. Sitten, tässä on juoksunäppäinkin, mutta tää juokseminen on kyllä verrattain hyvin hidasta. Need to fight the darkness. No, embrace the darkness. Mikä se voikin oli, näytty joltain miniliäkin heittimältä. Voinko mä grillata tän tästä? Pyörätuoli. Kun niin, tää ukko on, sillähän on ilmeisesti joku proteesi, mutta mä en näe, että äijä alkoi. Mä en tiedä, onks mä se ukko. Niin sitten mä mietin viimeksi, kun mä tätä pelasin, että mihin se katosi se Naikkonen, joka oli se kirjoittaja, niin kirjoittaako se nyt tätä tarinaa sitten tässä vai mikä tässä nyt on jujuna? Uskoinko mä nyt mennä tänne? Voi vähän polttaa meinaa. Ilmeisesti nää liekit ei meihin tehoa. Kynttilä taas. Hetkone. Onks täällä joku... Joo. Siihen niin... Nyt varmaan tapahtuu jotain. Joo, kyllä. Päästään toiseen ulottuvuuteen. Häkämyrkytyskin tulee tässä. Mä haluun silti kattoo tän. Musta tuntuu, et... pamppaaks tän sydänny jotenkin? Otiks mä damankeen muka tossa? Taas enemmän kysymyksiä kuin vastauksia. We can have electricity in the bedroom and in the piano room. Apart from that, if you don't want to be around fire, just don't go near it. Aha. Joku kolahti. I never wanted it to come to that. Here we are. I will protect myself. Okei. Mä sain saavutuksen. Löysin jotain, jolla estää häntä, naispuolista henkilöä. Eli tää on kuin Alan Wake. Mikä toi mittari tossa nyt on? Mitä se tarkoittaa? Onko se sitä, että sammuuks tää niinku tää... No katota. Sammuuks tää lyhty, mikä tää... Punish Echo. Focus Light. Darkness make you see. No toihan se nyt on, mitä meidän pitää selkeästi grillailla tässä. Ihan niinku Alan Wakeissa. No niin. Anna mennä. Okei. Tää tosiaan sulattaa nää näköjään. Siitä niin... Nice. Taas saa. Tuhottiin yksi objekti valolla. Tässä on vähän hyvä creepy, mut sillä näytti olla vaan vai. Mä oon nyt tänne se. Okei. Sen nyt sain siitä. Mitä hittoa täällä tapahtuu? On tää sairas mesta. Darkness make you see. Okei, joo, se mittari on sitä varten, että toi kuluu aina toi valo. Since my last letter, things only got worse. Yesterday a stool broke underneath me. My cup stuck to a kitchen table. We need new servants. But these people are so lazy. It's like nobody wants to work anymore. Laiskaa palvelusväkeä siis. Tarvis uusia.
Ah, se on vaan kerran siihen. Mä ehkä rupean käyttää tätä valoa nyt, koska tää tuntuu olevan verrattain pimeetä. Tää ei nyt grillaa mitään, oli pakko kokeilla silti. Noniin. Tallennus siihen. Onks mä ollut täällä? Siis täällä on varmasti... Tai tiedänkin jo, että on pyörinyt samassa mestoissa. I can't you understand? I'm working in here! I swear if I'm interrupted one more time! Mikäs, ei kun Jani, soi tää valo. Tää on nyt uusi ääni mulle, niin menee hetki tottua siihen. What the hell? Mikä luusaha tää? It should be harder. It should be harder. Bones shouldn't break so easily. Suht sairas setti. Tää on kokenut siis, että luutkin saa sahattua ilmeisesti helposti. Täällä on synkkä menneisyys. Mitä? Musa loppui heti, kun mä kävin kahvaan kiinni. Ehkä vähän kriipi. Hetkone. Alo? Ei tää äsken ollut tässä. Nyt taas grillata. Oh, räjähti naamalle koko systeemi melkein. Mitä? Ei! Eikö siinä ollut joku avain? Enhän mä nyt sitä sitten saa. Helkatti! Kuuma on! Mitä tää nyt haluat mä teen? Mitä helkattia nyt? Pysyks mä grillaan mitä? Tuleeks joku läpi tosta ovesta? Ei, se lukitsi mut tänne. Hello? Mitä? Mikä skenaario tää tällainen nyt on? Ois me poltettu joku hengiltä vai? Sydän pamppaa. What? Hyi saakeli. Ei paljon huvita mennä tonne. Tässä oli mun mielestä avain. Se nyt ilmeisesti grillaantui sitten pois siitä. Olisiko mun pitänyt olla nopeampi vai? Nyt en osaa sanoa. Joo. Melkoiset äänet täälläkin. Taas täällä on tätä ihme raahaus tai tämmöstä väriliitu jälkeen, joka näyttää siltä, että on raadeltu jotakin. Kuka Juka lauta? This house is absolutely amazing. But those stairs. With that leg of mine, I think you'll have to carry me to the bedroom once we move in. Okei, okay. Se oli vähän mukavempaa puhetta. Vähän jopa tuhumaa. Okei, okay. Tänne päin sitten, mistä ilmeisesti toi kävelykeppi heitettiin. Mä mietin alkuun, että siitä huoneesta, että lähtee, niin onko se nyt hyvä, että mun pitäisi mennä takaisin siihen kohtaan, mihin me viimeksi lopetettiin, niin eipä tässä mitään, kun tää on ihan uutta juttua taas tämä. Oh, vinyyli. Musiikki vai? Pistetään tosta soimaan, saada copyright claimit. Et sitten pistä sitä levyä siihen. Miksi et? Noni. Ai, pitääks jotenkin... Onks toi joku latausjuttu? Mä en oo hirveesti vinyylejä kuunnellut. Varsinkaan vanhoilla laitteilla. Oi vitsi, mikä äänen tosta näissä laitteissa on varmaan ollut. Mitä tapahtuu tuolla taustalla? Tuliks tähän sänky? Tää näyttää siltä miehen... Joo, me ollaan siinä huoneessa nyt takaisin. Silloinhan tässä oli se puujalka. Eiku oliko? Eiku sidettahari, se ainakin oli.
viimeksi. I cannot be undone. Ah. Mikäs tää? I needed to remove the flesh from the bone. At first I was lost as to how, but then I sawed it off with a handsaw. Boiled it. Then put the bone in a mortar. I had to get one. Obviously, this was not something I'd done before. Finally, I mixed the dust with some white paint. It made for a lovely undercoat. Siis, onks käyttö niinku luupölyä sun väriaineena? Sä oot maalannut iholle, sä oot käyttänyt luuta väriaineenakin. Wow. Honey, what in the world are you doing? What did the doctor say about straining yourself? Leave that thing alone. It's not going anywhere. Joo, tää vaimo osas vissiin soittaa montaakin soitinta. Pääks mä näihin kaappeihin? Tässä on melkoinen parsiminen kyllä kasaan tässä tarinassa. Ei aukee ihan hetkessä. Hei, ja katsotaan missä me taas ollaan. Tänne varmasti tuli nyt jotakin. Siis eihän tää nyt mikään mappi varmaan ole, mitä mun pitäisi osata tulkita, seurata. Mä rupeen näitä aina käymään läpi. Katsomaan, että mitä on tullut kerättyä. Mä nyt uskon, että siihen tulee aina ne, mitä on saatu löydettyä. Nää on edelleen lukossa. Saanko mä nyt tehty jotain taulullista jotain? Onko mulla luupölyä? Häh? Uusi sivellin veto. Siis miltä toi nyt näyttää? Mun mielestä toi on joku hanhisaakeli, joka on revitty palasiksi. Paitsi tossa näyttäisi olevan joku evil face. Ehkä vähän se. En mä tiedä, pistäkää kommentteihin, mitä toi teidän mielestä muistuttaa. Aa, hei, kato, tää aukes. I needed to remove the flesh from the bone. At first I was lost. Okei, okay, joo, se kuultiin just äsken. I thought it would be harder. Tääkin kuultiin äsken. Tää rupee nykyään näyttää vähän siltä, että sä oot ukko todella sairas. Todella sairas. Sitten mä pistin huomiolle, että tällähän on vähän tuommoista vanhan ajan vaatteet tällä tyypillä. Se ei nyt näe muuta kuin tuosta hihasta tällä hetkellä, mutta... Their life started to fall apart. Everything he touched turned to rot. Aha. Semmonen muistelu sieltä. Kaikki mihin hän, mies, koski, pilaantui tyyli. Ja Henry Marvin. Medical doctori vissi. Toi suhde, toi terapeutti tai joku tämmönen. This time we are really going. Ei ole heti menty, kun ensimmäinen aika varattu. On ainakin yritystä ollut, että saisi suhteensa kuntoa. Look, honey, it's your favorite. Come, sit with me, like in the old times. No niin, sitten vaan ryyppäämään. Joka päivä kännätään. Sieltä tuli taas copyright claim ihan varmasti. You furry leeches! Get out of my house! You furry leeches? Siis onko sä koittanut niinku niitä rottia tällä johdataan vai? Voisin arvata tätä ehkä näin. Mä koitan katsella näitä taulujakin, että saaks niistä jotain vinkkejä. Siellä pamahti valo... No niin, ja meni ovi kiinni. Valo pamahti, ovi meni kiinni. Mitäs nyt tapahtuu? Vitsi, kun mä pelästyn tota valo... tai tämän lyhdyn ääntä. Hei, mä saan tästä grillattua. No. Otin siitä reitti. Good, solid undercoat. A primer that will hold it all together so it doesn't rot.
Mitä? Hitto, kun tuossa toi ovikin. Mä oon tämmönen ihme tutkija, että pitäis kaikki vähän niinku katto. Veri on vettä paksumpaa. Vai mitä se sanonta meni? Menikö se just tolle? Okei, en odottanut sua sieltä. Olis mä hukuttanut meidän lapsen altaaseen? Taas jos naapuri kuuli tollasta, niin terve vaan. Everything I touch breaks. This house is sick. World is breaking around us. Everything I touch breaks. Miks sä lukenut koko sitä lappua, mutta sä jotenkin laiska lukemaan niitä? Mä nyt oikeesti piti. Mä olin menossa vaattaa tulppaa irti. Nyt se nukkekin katos. Mä pelaan tätä nyt keskellä yötä, niin kaikki mun metelöintikin voi kuulua naapureilla herkemmin. Niin sitten kun mä puhun tollasia, niin siellä varmaan haukutaan henkeä. Sillä on, millainen tyyppi meillä asuu naapurissa? Apua, sota poliisi. Ei tarvitse soittaa, hei, ihan rauhassa vaan. Nää on ihan normi juttu. Jotenkin siisti, karu ja siisti. Tekis mieli repii toi tapetti tosta. Maalata se. Pinta. Ei mun toisaalta tee mieli tehdä mitään remppaa. Mitään remppaa, kun mä asuin edellisessä kämpässä koko sen ajan, mitä mä siellä olin, niin pelkän remontin keskellä, niin nyt mulla on ollut tosi kiva olla, kun ei oo mitään remonttijuttuja. Voi vaan asua. Mitä tää nyt pamahtelee koko ajan nää valot rikki? Saakeli, kun mä pelästyin, että tuolla on joku hahmo. Meillä on vieläkään kohdattu meinaa mitään hahmoa. Jaha, sinne meni se reitti sitten. Siinä vaiheessa, kun mä näen oikeesti jonkun hahmon, että se lähestyy. Tai siis nähtiinhän mä se yksi hahmo, mutta sekin oli tosi epäselkeä. Et siinä vaiheessa oikeesti, kun lähtee, esimerkiksi jos tuolta tulisi joku semmonen mikäli tyyppi, niin lähtisi kävelemään vähän niinku tänne päässä, katoisi jokin tuonne sivuun, niin mä olisin aivan paskat housussa. Mä en aukassu tota ovea. Joku aukassu se mun puolesta. Sanoinko mä just jotain hahmosta? Sanoinko mä just jotain jostain hahmosta? Ei! Se valo nyt! Hyi saakeli, mulla on iho ihan kananlihalla. No mitä hittoa? Okei. Juoksuks. Juoksen nyt jumalauta. Tuleeks se sieltä perästä? Tulee! Tuu kauan. Äkkiä tästä ovesta. Huppu. Avoid your enemy. Vältettiin meidän vastustaja. Miten voi olla, että just kun mä puhun, että jos joku tulee vastaan, niin sit heti tulee joku vastaan. Mitä hiton paskaa. Oikeesti. Huppuh. Siinä on vähän turmeltunut naamavärkki. Mitä? Mikä tuo teksti äsken oli? Tuo vaihtui taulu. Aha, tossa. In essence you saw reap. Se ei ollut kyllä ehkä toi teksti. Tämä oli äsken lukevinani. Damn Ash! Cleaning this house is a nightmare. We don't even use the fireplace that often and ash is everywhere. Tuhkaa joka puolella, vaikka ei käytä takkaa. Tässä sinä soit, saakeli. Soi yhden kerran, niin se tarkoittaa, että joko kello oli puoli, tai sitten kello oli yksi, mutta tää ei näytä nyt kumpaakaan.
On vähän hajalla se kello siis ilmiselvästi. Aha, ja taas ovi meni kiinni takaa. Mitäs nyt? Jotakin hiilijäniä äkkiä. Ha? Tuossa oli äsken ihan kun siinä olisi ollut taulu. Siinä on vähän tuommoiset jäljet, että siinä olisi ollutkin joskus taulu. I'm terribly sorry for your inconvenience, but we've seen no fluctuations of power in your area. And see no issues in the neighborhood. And since you didn't allow entry to our electricians, we cannot help you in any way. Ah, ei ole päästetty sähkömiehiä sisälle. Minkä takia ei? Taas on vaikea valita, mihinkä haluaisi mennä. En minä tiedä, johon se meni kiinni. Tässä jalanjälki täällä. No niin, ja sekin meni kiinni. Tuhkaa on, niin kuin puhuttiin. Ah, saakeli. No joo, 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 hei, älä nyt hätäile. Me vaan poltetaan tää tästä, niin kauheet sydämen pampatukset. Okei, löydettiin kangaspalaa. Vai onks tää nyt ihon palaa? Mennä ja tiedä. Pääs mä takasin. En. Taas joku juoksentelee täällä. Mä en tiedä kuuluuks nuo äänet teille kuin hyvin. Mä oon koittanut säätää asetukset sillä lailla kuuluis. Mut kun siinä on se sitten taas sitä tasapaino mun mikrofonin kanssa, niin siinä on vähän hakemista. Taas täällä on tuhkaa. Mä haluan käyttää tätä lamppua. Mä näen nyt paljon paremmin tän avulla. Hetkone. Miksi tässä oli? Aukastas nääny. No niin, tää se oli. Some paintings defy simple words, let alone critique. A basic knowledge of the subject is an absolute must if one is to even try taming them. Babyface is one such painting. This art anomaly draws tens of thousands of mediocrity enthusiasts and Sunday abstraction aficionados. In reality, it looks like a result of a week-long art marathon of a not very well-adjusted painter locked in a dark basement. Leaving aside the horrible execution, the painting excels in a hideous. Ah, Babyface. Joo, me nähtiin tää taulu silloin. Kysyin silloin, että mikä ton naamassa on vikana. Täällä on kyllä hyvin erikoista arttia tällä kaverilla ollut. Mihin sitten? Tänne näin varmasti. Okei, me ei päästä. Pääsit mä takaisinpäin. Me ei päästä sinnekään. Tossa on jotain. Okei. Se vaan poimi sen eikä kertonut meille mikä se on. Sakelin valo. Lakkaat siinä mesoomasta ja pitämässä tuommoista ääntä. Ei vieläkään pääse. Jotain mulla on löytämättä täältä. Mutta mitä? Onko tässä hyllyssä sitten jotain vielä? Let me out! Let me out! Ei tää nyt... Nyt ei jotenkin avaudu tää homma. Hirvetä meteliä kuuluu. Joku juoksis tuolla. Onks täällä mitään, mitä voisin niin sanotusti... Hei, hetkone. Eiku niitä oli tää. Aha! Selvä. Mua painettiin kytkimästä, niin kävikin sitten näin. Onks mä painan uudelleen? En mä vielä paina. Kato ensin. Shattered Thoughts. Ahaa. Siis mitä? Pitäis mun nyt oikeesti tehdä tää? Mä en osaa käyttää tämmösiä.
Aha niin. Ei ollut niin hirveän vaikea, että mä en tiedä, mitä mun aivot tuossa lakas äsken. Mut toi, joo. Mä sain sen auki. Noni. Mitä mä avaimen? Onko se mitään muuta? Ei. Sitten tää on tää ovi näin korkealla. En mä yltä tänne millään. Jos mä pistän nyt vaan... Eihän mä tähän sitä avaan tässä. Tää valot. Sitten täällä on taas tää. Ja nyt mä pääsin tästä ovesta sitten. Noin. Pois täältä. Sakeli kassakaapit.